Podin pariin. Tänäänkin teidän hostana toimii minä, Selen ja mun paras kaveri Emppu. Hei hei! Hei, tänään meillä on vieraana varmasti monelle todella tuttu artisti, nimittäin Tuure Boelius. Kiitos kutsusta, kiva olla täällä. Moi moi kaikille sinne. Varmaan tosiaan moni huomaa, että tässä on vähän meininkiä tässä pöydällä, mutta me palataan tähän vähän myöhemmin, niin saatte tietää, että mitä tässä ja minkä takia tässä tapahtuu. Eks niin? Jännittääkö? No kyllä mä snadisti jännittää. Mulla on ollut semmoinen hyvä pikku tutina tuolta aamusta asti. Ehkä eilisillasta, mutta tosi hyvä fiilis. Usko pois, meillä on ollut vähän sama meininki. Miten muuten sun maanantai on alkanut? No mä heräsin aika aikaisin. Mä olin viikonloppu Porissa. Mä oon sieltä kotoisin ja oltiin friendien kanssa siellä viettämässä viikonloppua. Ja no heräsin, sit mä kävin salilla ja no, vein auton himaa ja sitten mun promo tuli hakemaan mut tänne, kun mä en voinut sattuneista syistä tulla tänne omalla autollani. Se oli ehkä ihan fiksu veto sulta, kyllä. Joo, kyllä. Mä luulen kans. Joo, ne ketkä ei näe, niin meillä on siis pöytä täynnä tekilaa, sitruunaa, suolaa ja tänään pelataan siis tuttua totuus vai tekilapeliä, mutta me mennään siihen ehkä tarkemmin. Sitten myöhemmin ja kerrotaan kaikille säännöt. Kyllä, me halutaan eka keskittyä Tuure vähän suhun ennen kuin me ollaan keskitetty näihin liikaa. Me ei ehkä voida puhua enää mitään. Katsotaan. No niin, katsotaan. Mutta hei Tuure, me mietittiin, että kun me tutkittiin vähän noita sun taustaa ja katsottiin vähän mitä kaikkea sä teet, ja siis sähän teet ihan hirveästi eri asioita. Sä teet kaikkea. Mä en ehkä tiedä ketään, joka tekisi noin niin paljon asioita. Niin, no mä oon ehkä tehnyt kaikkea. Nyt niinku, tai näytellyt ja tehnyt YouTube-videoita ja kaikkea, mutta silleen nyt viimeisen, sanotaan pari vuoden aikana, niin sit se on kyllä silleen, että nimenomaan ei kaikkea ehdi tekee, niin sit on keskittänyt sen tuohon musaan. Ja siinä on niinku tällä hetkellä silleen kaikki oikeastaan tavoitteet, ja se on semmoinen juttu, mitä tekee niinku silleen vaikka ihan perusarjessa. Okei, okay. Ja se on se, mihin sulla on niinku eniten tavoitteita ja sun isoin intohimo tällä hetkellä? No ihan siis, joo todellakin. Okay. Musta tulee Suomen isoin pop-tähti. Tulee. Manifestoidaan se, me tiedetään se. Mehän saatiin kuulla jo toi biisi etukäteen, ja mä tuun sanoa, että se tulee lähteä niin kovaa, kun te avatte radion, te ajatte minne vaan, toi tulee olemaan se. Toivotaan. Radiohitti. Toivotaan. Mä tiedän. Joo, toista mua. Onks nyt niinku... Nyt on maanantai, tämä jakso tulee ulos torstaina. Ja no tulevan yönä toista mua julkaistaan. Ja mä oon venannut ton biisin julkaisuun todella pitkään. Viimeksi musaa tuli syyskuussa, niin oikeastaan siitä asti. Ja mä voin sanoa, että no kyllä mä siis tykkään kaikista biiseistä, niin mä julkaisen ja kaikkien takan mä aina seison, mutta sit on niitä niin kuin oman uran aikani muutama kerran ollut silleen, että jotain biisiä on luukuttanut ihan sikana etukäteen. Mm. Ja toi on silleen, ton mä voin heittää repeatillä ihan koska vaan, siinä on niin hyvä semmonen niin kuin itsevarma meininki. Joo, se kuulosti siltä, koska mehän ollaan kuultu sitä biisiä jo TikTokissa ja siis saatiin kuunnella se kiitos jo etukäteen täällä studiolla. Kuulosti tosi kivalta ja me haluttiinkin kysyä, että mitä sen taustalla on? Onko se jotain tarinaa siihen? No, mä oon ollut aika avoin sen suhteen, että mitä ollaan puhuttu niin kuin, ylipäätään missä tahansa noista niin kuin, tulevan levyn kappaleista. Se tulee olemaan iso erolevy ja kyllä siellä on taustalla, no ehkä sit nimenomaan tällainen ero. Ja toi biisi on musta semmoinen, niin kuin, se on täydellinen, semmoinen niin kuin itsevarma. Sen, niin kuin, kaikki tietää eron jälkeinen glow up ajan kyllä, jakso. Kyllä, nimenomaan joo. Tämä fiilis meille joo, tuli joo. Siitä. Tästä me puhuttiin, joo. Että se kuulostaakin just sellaiselta, hey I'm back, että se glow up annu, silleen mä oon healing, tiedätkö, jotenkin ihan superhyvä tähän kevääseen, koska keväthän on siis erojen aikaa. Kyllä. Nimenomaan. Että tämä biisi, niin kuin, tämä tuli varmasti tarpeeseen tosi monelle. Joo, ja kyllä mä toivon, että siitä silleen jengi löytäisi sellaista, niin kuin, tai sais, siis, se on erobiisi, joka on tehty mulle. Ja silleen, että me oltiin studiolla ja sitten mä olin vaan silleen, että ei hitto, että mä tarvin tällaisen biisin. Ja sitten mä olin rustannut jotain siitä ylös, ja sit me yhdessä Vilma-Alina ja Leo Jupiterin kanssa tehtiin se itse asiassa yhdessä sessiossa valmiiksi. Ja eipä se ihan hirveästi edes niinku mun muistaakseni ainakaan siitä ekasta demosta ole silleen mitenkään muuttunut. Okay. Me saatiin siihen aika hyvin heti se semmoinen, niinku, että täältä se glow up kuulostaa. Ja mä haluan tiisaa kaikki, että toi toista mua biisi on ainakin mulle semmonen, että mä en niinku edes seurustele, mutta mun tekee mieli erota. Että mä voin fiilistellä sitä, että sä ihan täysin. Täällä ei ole toista mua. Joo, se on just semmonen, että mä haluaisin oikeasti, että mulla olisi joku kunnon sydänsuru siellä taustalla, että mä voisin niinku ihan täysin huutaa sitä biisiä hirveessä. Siis, mutta sama fiilis, tietysti nyt kun toi Miley Cyrukselta tuli kyllä. Se Flowers-biisi. Mä olin sinne luoja, kiitos, mä oon eronnut toivon, että biisiä silleen ihan puolella. Kyllä. Siis, joo, me puhuttiin just tosta, että kaikki noin menee niinku aika
hassua, miten toi Shakiran biisi, toi Mailin biisi, sit nyt sun Tuuren biisi. Niin, Maili, Shakira, Tuure, ketä näitä nyt on? Siinä on hyvä kolmikko olla, tosi hyvä kolmikko. Hei, mut sä oot myös Iholla sarjassa tällä hetkellä. Joo. Millaista se oli kuvata sitä? No se oli jo aika tuttu, että tää oli kolmas kausi, mikä me nyt kuvattiin ja mikä nyt pyörii telkkarissa. Ekaa kertaa itse asiassa, se on aikaisemmin mennyt silleen, että me ollaan aloitettu kuvaa tyyliin niin kuin loppukeväästä ja sitten kuvattu se niin kuin kesä läpi. Sitten on puoli vuotta odottelua ja sitten se on alkanut, mutta nyt siitä ei ole ehkä kuvasta joku 2 kuukautta, kun mä tyyliin lopetin sen sarjan kuvaamisen. Että se on silleen vähän niin kuin enemmän silleen oikeasti ajankohtaisesti tulisi nyt silleen itsellekin kiinni. Mutta siis se on sarjan nimen mukaisesti on se silleen tosi iholla kyllä. Ja voisi kuvitella, että siinä olisi joku filtteri helposti, kun puhuu sillä kameralla ja tälleen. Mutta itse asiassa se on ihan päinvastoin. Okei, ehkä eka viikko menee silleen, mutta sitten se unohtuu. Että sä teet TV-ohjelmaa ja että sen voi joskus jonain päivänä katsoa kuka tahansa suomalainen ja että siitä varmasti nousee niinku otsikoita ja tolleen. Mut se on kyllä silleen, mä oon tykännyt tehdä sitä ja se on semmonen musta aika kiva väylä päästä näyttää itsensä just semmoisena kuin on sille omassa arjessaan. Joo, ja mä oon itse asiassa miettinyt just tosta Iholla konseptista, että miten paljon siinä on sitä filtteriä. Sä sanot, että mitä niinku enemmän jaksoja tulee, niin sitä vähemmän sitä filtteriä on. Vai joo. Kyllä se silleen loppukohden se menee kyllä oikeasti siihen, tai siis esimerkiksi nyt me ollaan me katsottu niitä jaksoja niinku etukäteen. Ja on siellä tulossa sellaisia vaikka henkilökohtaisessa elämässä tosi sellaisia kuohauttavia asioita ja sellaisia, mistä ehkä niinku, tai et kun niitä katsoo itse, niin sitten on vähän silleen, että näkee oikeasti kaikki, ketä haluaa tai ketä silleen, mutta ei sitä oikeasti niinku sen unohtaa. Mm-hmm. Siitä tulee vähän niinku semmoinen, no paras kaveri tai /terapeutti tai jotain siitä kamerasta, että sitten siihen vaan niinku puhuu ja jauhaa ja kertoo tottuukin sen. Tottuukin varmaan. No joo. Ja sitten just silleen, että kyllä siihen aika helposti silleen sitä omaa mielenmaisemaa sanottaa sille kameralle. Okei. Pystytkö sä katsoa niitä jaksoja sit nyt, kun periaatteessa sä oot varmaan ollut eri vaiheessa sun elämää kuin nyt. Ja periaatteessa kaikki ne tunteet ja asiat, mitä sä oot silloin käynyt läpi, niin nyt kun sä katsot, että sä varmaan, niin kuin, ne varmaan tuo ne uudestaan ne tunteet tavallaan pintaa. Joo, tuo. Ja sitten tietyllä tavalla se, että mä en tajua, että miten osa jengistä ei oikeasti tajua sitä. Että kun ne katsoo sitä ohjelmaa tammikuussa tai helmikuussa, ja siis niissä materiaaleissa, mitä mä oon kuvannut, on kesä. Sitten jengi tulee mulle silleen, että voi Tuure, kun sul menee nyt niin huonosti. Tää on tästä. Mä oon silleen, mut kun tästä on puoli vuotta aikaa, tai silleen, että... Nyt vaan siinä glow up-tilassa. Niin, tai nimenomaan. Ja siis kyllä se niinku, siellä on nimenomaan taltioitu silleen mennyttä elämää tavallaan. Niin. Et kyllähän niistä on niinku menty eteenpäin, osa asioista voi vaikuttaa edelleen, osa asioista on jäänyt ihan unholaan, että ei se... Mut se on semmoinen niinku aikansa kuva aika hyvin. Niin kuin mä voisin sanoa, että vaikka toi koko levy, mikä me ollaan tehty, että se on sen tietyn ajanjakson tietty kuva ja sellainen... Se on musta kaikista siisteintä, kun silleen, että nythän kukaan ei oikeasti tiedä musta mitään, mitä tällä hetkellä vaikka tapahtuu. Ja se on silleen, niin kuin, se on aika siistiä. En malta odottaa, että mä pääsen kuulemaan ton koko levyn. Ja hei, mua kiinnostaa, meidän kuulijoita aina kiinnostaa, että mikä on meidän vieraan horoskooppi? Mikä on Tuuren horoskooppi? Mä oon syntynyt 3. tammikuuta, eli siis mä oon Kaurissa. Oikeesti? Sillä on ollut äskettäin synttärit. Hei, mun on ihan pakko kysyä, mä kuulin tämmösen huhun. Oliko tämmönen tanskalainen artisti Mo sun synttäreillä juhlimassa? Joo, se... Saatko paljastaa? No siis ei se ollut siellä, niinku, siellä mun niinku himas bailas, mutta sit kun me mentiin baariin tai klubille, niin sit siellä sinne tuli niinku paljonkin porukkaa ja kyllä se Mo siellä kanssa oli. Wow, en mä tiedä, tuskin mikä salaisuus oli. Okei, mä ajattelin, että se oli lennätetty silleen juuri Tuuren takia. Joo. Mä lähetin hänen henkilökohtaisen kutsun. Keksitään tämä tarina uudestaan. Eli siis hänet lennätettiin ja muita A-lister celebrities lensivät Tuuren synttäreille. Joo. Kylie oli kanssa. Sitä ei näkynyt maistoreissa. Ei sitä voi näkyä. Kyllä. No mut hei, sit toinen kysymys, mikä me aina kysytään meidän vierailta, vaikka tämä on nyt käynyt jo ilmi tässä ehkä. On sun status, parisuhdestatus. Mä oon sinkku. Kyllä. Noniin, okay. 3 sinkkua tässä istuivat ja joivat kohta tekilaa. No, tästä saattaa tulla tosi mielenkiintoista. Joo, nimenomaan. Saa koittaa siis.
treffipyyntöjä otetaan vastaan. Kyllä. No, en mä tiedä. Ei vielä, okei, silleen kesä, kevät vielä glow up aikaa silleen kohta, silleen vedotkaa pari kuukautta, sitten voitte, you can come at us, tietysti silleen. Joo, katsotaan. Kesää. Mut mulla on myös silleen, tietysti te, mä en tiedä, mitä mä tämän sanoisin. Jono. Totta kai. Ei, mutta silleen, mä oon aina ollut vähän sellainen tyyppi, että mä oon silleen ettinyt ja halunnut olla jonkun kai ja silleen, mutta nyt on aika, mulla on aika kiva yksi. Tai silleen, joo, parasta. Joo. On ei ole ihan semmoinen fiiliskään, että haluaisi jonkun välttämättä vai? Ei, ei siis joo. Kyllä mä pidän sormet ristittyä toivottavasti ennen kesää, nyt ei tulisi ainakaan yhtään ketään. Minkä ikäinen sä olitkaan? 22. Ihanaa, kun sä mietin miettiä vielä tuolla, kun oli just sitten. Mutta siis tää on niin, 22 joo. Niin sä just täytit, niin annetaan se anteeksi, jos piti hetkeäkaan miettiä, että paljon sitä täyttikään. Mutta toi on sitä parasta sinkkuaikaa, koska tavallaan sulle ei niinku mitään niinku paineita, huolenhäivää, sä voi niinku saat vapaasti olla sinkku ilman sellaista niinku, sä et voi jotenkin nauttia sit ihan täysin, musta tuntuu. Joo, ei ainakaan mitään semmosia paineita nyt. Et, niin, et silleen, kyllä. Tässä eikä pitäisikään ei, olla. Ei niin, tässä ehtii vielä. Mutta ihanaa, että me ollaan kaikki sinkkuja ja kohta päästään pelaamaan tätä peliä. Okei, ootte sitten valmiit pelaamaan peliä. Voidaan mennä tähän nyt joo. Ja kertoa vähän, mistä on kyse. Kyllä, mun mielestä on tosi hauska, että me ollaan nyt nimenomaan kaikki sinkkuja. Ja me tunnetaan Tuure sua vähäsen. Mm-hmm. Me ollaan nähty muutamia kertoja. Mutta mun mielestä tämmöinen totuus ja tekila peli on nimenomaan se, että tässähän sitä vasta niinku tutustutaan. Että me saadaan tietää toisistamme tosi yllättäviä asioita todennäköisesti. Tai sitten me vaan... Kaikki ei nyt skip. Siis kyllä. Mun lempi suomalainen sananta on viina, ystävyyden pikaliima. Niin. Onko teillä toisistanne jotain asioita, mitä te ette tiedä? Ei tuskinpa kauheasti. Niin. Eli tää on meille vähän semmonen, että mä tiedän, jos Ama huijaa ja Ama tietää, jos mä huijaan. Voidaan että suolaa toisille. Sähän voit siis huijata periaatteessa. Korvat heiluu niin. Mutta me voidaan kertoa tämän pelin idea kyllä vielä. Elikkä periaatteessa me ollaan avattu meidän Instagramissa kysymysboksi, johon saa laittaa totuus vai tekila kysymyksiä. Elikkä siis me joudutaan joko vastaamaan näihin kysymyksiin tai ottaa huikka tekilaa, siis shottitekilaa. Kyllä, eli se tekila on se avain siihen skippaamiseen. Kyllä, eli sä pystyt, jos sä juot shotin tekilaa, niin silloin sä pystyt välttämään sen kysymyksen. Yes, ja periaatteessa me ollaan valittu jo jonkun verran niitä kysymyksiä, tai siis tällä kertaa me yleensä ollaan luettu niitä puhelimesta, mutta tällä kertaa me ihan askarreltiin. Tämä on hauskempi. Eks kyllä, niin? Me askarreltiin tällaisia pieniä pinkkejä lappusia ja kirjoitettiin ne sinne ne kysymykset, eli sitten voidaan sieltä valita kaikki vuorotellen, kysyä kysymys. Kysymys koskee jokaista pelaajaa. No niin. Eli periaatteessa jos mä kysyn kysymyksen, meidän kaikkien täytyy vastata kyllä tai ottaa huikkaa. Toi, tykkäättekö tekilasta? Mä itse vihaan tekilaa ja nytkin kun se haisee tuossa mun nenään, mä en tiedä ne, jotka vaan niinku kuuntelee tätä, meillä on siis sitruunat, suolat, tekilat jo shoteissa ja kaikki lappuset valmiina. Yhelmiästä siis, myös vahtotarkkeja. Joo, toi haisee nenään, mua pelottaa, että mä saatan niinku oksentaa ihan vaan siitä mausta, enkä siitä humalasta. Kyllä mä ihan tykkään tekilasta. Sä tykkäät, okei. Okay. Okay, mutta ei se mikään mun lempisotti ole. Ihmekkäis, kun sulla olikin niin helppo saada tähän messiin, kun tekila, niin mä tulen. Niin. Ja meidän pitää hei kertoa sua, että miksi me kutsuttiin sut just tähän jaksoon. Okay. Koska se vaikuttaa tosi sellaiselta hauskalta, rempseeltä, suorapuheiselta tyypiltä, niin mä ajattelin, että sä oot niinku täydellinen ihminen tähän haasteeseen. Niin, te ajattelitte, että otatte muuten ne viimeisetkin estot pois. Joo, kyllä. Tavallaan. Joo. Tämä oli, okei, tämä oli hyvä suunnitelma. Eks niin? No katsotaan, kuinka hyvä se oli. Voidaan niinku aloittaa tämä peli, ja tietenkin vieras saa ensin valita eipäs sieltä. Eipäs, vaan tiedättekö te, miten me aloitetaan tämä peli? No, me otetaan God. Kaikki yksi shotti vähän vaan rentouttamaan tähän pohjalle. Ja siis tässähän ne on edessä, niin nyt sitä mennään. Siis mä olkaa unohdin hyvä tämän taustatarinan. Tämä on meidän tapa. Saanko mä kertoa taustatarinan tähän? Saat varmasti. Joo, eli tämä konsepti tekilatotuksia on kehitetty vuosi sitten. Ja kun me pelattiin tätä ekaa kertaa, me pelattiin Empuka kahdestaan. Ja silloin Empu tuli studiolle ja se oli tälleen, mä vastaan kaikkeen ja mä en ota yhtäkään huikkaa. Oli vaan okei, selvä. Mutta itse asiassa tämä peli alkaa silleen, että molemmat ottaa yhden shotin. Noniin. Ja siitä tämä on lähtenyt tämä tapa. Ja mä en voi uskoa, että vaikka mä oon itse keksinyt tämän, niin mä unohin ton äsken. Tämä on aivan siis kamala sääntö, mutta mä halusin nyt muistaa sen. Ja sä oot kaatanut noin ihan täyteen. Ne on ihan piripinnassa, kyllä. Mä en nyt laittaa itten lentokonetilaa. Joo, mäkin muuten. Mä oon värissyt tässä pari kertaa. Pitäkää huolta, älkää tekstatko nyksille, eksille, vanhemmille, kenellekään. Ei. Ei, no niin. Nyt tämän jälkeen silleen niin kuin, mä en tekstaa kenellekään. Okei, ja säännöthän on suola, sitten otetaan shotti ja sitten sitruuna päälle, eikö se ole näin? Joo. Tiedättekö mitä mä aion tehdä? Mä aion ottaa ilman suolaa. Why?
Oletko itse tuhonen? Ei, kun mä oon jotenkin kyllästynyt tuohon suolaan. Tiedätkö, musta tuntuu, että me ollaan vedetty tekilaa niin paljon, että mä en silleen tavallaan tarvii sitä. Mulla tuli kunnon tämmönen keko. Ei se haittaa, se on vaan suolaa. No niin. Ota se nyt. Joo. Oi, pyhä Jeesus, pyhä Jeesus. Oi, oi, oi. Musta tuntuu, että mä oon alkkis, kun mun naama ei tuli värähtänyt edes. Tai sit se on se botoksi vaan. Totta, se saattaa olla vaan se mun botoks. Mut siis, mun pitää sanoa vielä, mä nyt tunnustan teille. Mä oon ollut 2 viikkoa tipattomalla. Ja 2 viikkoa sitten mä sanoin, että mä oon 1 kuukauden tipattomalla. Kunnes Emppu oli silleen, niin meillä on se tekilä totuuksia haaste. Ja mä olin vaan, niin niin. Eli siis mä oon 2 viikkoa vaan tipattomalla, enkä 1 kuukauden. Mutta oli hyvä syy rikkoa se. Kyllä, varsinkin tälle maanantaina. Mikäs sen parempaa? Mikäs sen parempi? Voidaan ottaa voidaanko me nyt ottaa? Et kaada niitä taas sille, oi helvetti. Haluuks vaikka vieras aloittaa ja ottaa tuolta ensimmäisen kysymyksen kysymyspurkista? Mä voin ottaa heti vaan, kun saatte tämän teidän toimenpiteen suoritettua. Hei. Pitäisikö ottaa purkki tuuren syliin vai? Joo, voidaan ottaa. Noniin. Et toivottavasti se näkyy, että täällä on se purkki, että se vaan näyttää, että me niin kuin ronklataan täällä jotain haaroväliä. No niin. Okei, okay, ensimmäinen kysymys. Joo. Jokeri shotti. Ei, se jokeri. Eikä. Valitse yksi pelaaja, kenelle lahjoitat shotin. No voi hitto. Mä en ota itse, se on ihan varma. Mä annan kyllä tämän oikealle. Ei, okei, okay, okei. Tämä oli sun kehittämä, jokeri oli Empun, oh my god, tää on ihan hirveitä. Hei, myönnettäkään, että siis ei kukaan kuulija laittanut, vaan mä itse keksin sen eilen illalla, kun mä askartelin noita. Mutta me luvataan, että kaikki loput on kuulijoiden. Kyllä, onneksi pilkka ei osunut omaa nilkkaa, jes, kiitos, että sanoit sen sinne. Mulla on oikeasti nyt saa olla, että mä otin ekan silleen, mä pystyn ottaa shotteja niin paljon, ja nyt mä oon vaan silleen, oh my god. No niin, nyt mennään. Okay. Ching ching vaan kaikki. Ching ching. Ching ching. Hyvää matkaa. Nää Jupiteris. Aloitaanko mä sit vaikka täältä seuraava kysymys. Kuulijalta tullut. Totuus vai tekilaa? Paljastakaa teidän body count. Oho. Body count. Mut nyt on sellainen hetki, että sehän menee niin, että jos sä tiedä sitä, ja jos sä et halua laskea sitä, mitä mä aina sanon, että mä en aio laskea sitä, mä en tiedä sitä, niin pitääkö silloin taas ottaa shotti? No mun mielestä tavallaan niin kuin joo, no, että siis jos sitä ei kerro sitä numeroa, niin sit sun pitää ottaa shotti. No laitapa sitä pulloa tänne päin. Niin. Ai niin kuin sä jo joit sun vanhan. Joo, koska mä voin ihan niin kuin suoraan sanoa, että mä en vaan tiedä sitä, koska siis, mä en ainakin laskenut sitä. Siitä ei ole kauaa, kun mä laskin tän, tai siis niin kuin silleen, no joo laskin. Mulla ei ole mitään semmoista listaa, jotkuhan pitää, niin kuin, mutta mä pääsin semmoiseen. mulla ei ole, mutta mä sanon, se on jotain niinku, mä en sano mitään hirveä tarkkaa lukemaa, mutta mä sanon, että se on jotain 10-15 väliin, ehkä 13, mä veikkaan, että se on niinku aika semmoinen legit. Hyväksytäänkö tämä vaikka se mulle? Todellakin hyväksytään, koska sä yritit vastata siihen ja kyllä. Mun mielestä on tosi hyväksyttävä vastaus. Joo, mä sanoisin itselläni se menee semmoinen 15 ja 20 väliin oikeastikin ja sä varmaan voit olla tässä samaa mieltä mukaan. Ja niin kuin sun luvusta. Niin. Kyllä, niin ja sitten jos kaikki ihmettelee, miksi mä tiedän Empun luvun, niin koska me ollaan tunnettu toisimme 15-vuotiaasta asti, niin kyllä. Joo, mä en valehdellut tossa niin. Okei, okay, okay. No siis mä aion kyllä nyt yhtyä tähän, että mä en ole laskenut, mutta mä oletan, että meillä on Empun kanssa aika sama luku, koska musta tuntuu, että meillä on ollut aika silleen. Onko teillä ollut kaikki samat miehet? Tai tyypit. Tai naiset, niin. Sitä luulisi. Ei ole itse asiassa ollut yhtäkään. Ei olla, meillä on napaserkkuja niin ei sanotusti. Ei olla napaserkkuja niin. Mä en ikinä kuullut tällaista. Napaserkku, onko se niin kuin, että jos kahdella kaverilla on? Joo. Sama okay. Tyyppi ollut. Kyllä, kyllä. Joo. Me ei olla napaserkkuja. Me ei olla, mutta mä veikkaan vaan sen takia, koska jotenkin me ollaan sunkaan seurusteltu vähän samaan aikaan yhtä kauan ja silleen, musta tuntuu, että meillä on about sama luku. On. Joo. Niin mut sä voit sä yhtyä siihen. Voin yhtyä. Joo, joo. Olisiko se sun vuoro ottaa sieltä lappu? Harvallista lappu. Joo, joo, sieltä joo. Okei. Toki totuus vai tekila? Apua. Okay. Ootteko kattoneet kumppanin puhelinta salaa? Mä en oo. Ihana tyyppi sä oot, jos sä et oo. Mä en oikeesti oo. Et ole koskaan kattonut salaa? En, ja itse asiassa mun täytyy sanoa, että mä tajusin joskus mun edellisessä suhteessa, mä tajusin, että me oltiin oltu jo jonkun aikaa ja mä en edes tiennyt mun niinku kumppanin silleen pääsykoodiin. Tai, ja silleen, että et ei, mä oon silleen, ei musta kuulu ehkä. Mm. Et sit täytyy kysyä.
jos on jotain kysyttävää. Joo. Okei. Sä haluat vaan säästyä tekilaa. Ei, kun mä en oikeasti ole. Okei, mutta mä jotenkin uskon sua. Mä uskon sua. Mites Selen, miten sä? Mä myönnän, mä oon kerran katsonut ja siinä suhteessa oli siis teini-ikäiset. Tai no nuorempana varhaiset, 20 en ollut teini-ikäinen, mutta siltä se tuntui. Mutta siinä oli luottamusongelmia siinä ihmissuhteessa ja kävi kun kävikin niin, että hän jäi kiinni valehtelusta, mutta kyse ei itse asiassa ollut mistään pettämisestä, mutta niin kuin valehtelusta kuitenkin. Jäi niin kiinni, sä vähän varmistuksen. Niin kuin. Jo, itse asiassa mä en silloin löytänyt mitään, mutta myöhemmin mä sanoin, että mä itse asiassa tulin niin kuin, mitä come clean, eli kerroin hänelle totuuden, että hei, että me ei voida enää olla yhdessä, koska mä en luota suhun yhtään, ja mä kerroin, mitä mä olin tehnyt. Mä sanoin nyt, että mä heräsin yöllä, mulla oli niin huono olo tässä niin kuin suhteessa, että mä tein jopa noin pahasti, että mua hävettää ja mä en halua olla tää ihminen, ja silloin mä lähdin siitä suhteesta. Noniin. Joo, no mä voin myöntää, että mä oon kattonut siis mun kumppanin puhelinta kyllä. Ja kun sä sanoit tuosta pääsykoodista, niin rakas, sun ei tarvitse tietää mitään pääsykoodia. Mulla on semmoinen tekniikka, että jos sun kumppani istuu vaikka tälleen näin sohvalla, sä met niinku hajareisin sen syliin ja kun se rullaa puhelinta, niin sä ite laitat etukameran päälle ja sä katot vähän niinku peilaat sitä kautta, että mitä se tekee sen puhelimella. Mä oon tolleen kattonut mun kumppanin puhelinta. Mitä jos se menee vaikka snappiin ja silloin etukamera päällä, se näkee sut siellä? No sit mä jäisin kiinni, mä otin sen riskin. Okei. Okei, no niin. Mä oon kyllä nähnyt videoita, mistä tehdään. Ne on ollut just jotain silleen niin kuin, oh my crazy girlfriend. Joo, sit mä oon se, mä otan ton tittelin täysin. Okay. Mä otan ton tittelin ihan täysin. Joo. Mun mielestä mä en oo niinku crazy girlfriend siinä mun tarinassa. Et mä niinku et kuitenkin tulin niinku, jo kerroit sä hänelle, että sä oot niinku kattonut. En tietenkään, mä en kiinni. Niin, ei tietenkään, of course. Okei, no niin, seuraavaan kysymykseen. Okei, onks tää mun? Tuuren vuoro. Ootteko te enemmän top vai bottom? Enemmän päällä vai alla? Vastakkaan sitten eka. Okei, siis tämä on muuten hauska kysymys, koska siis Emppu tietää tämän varsinkin musta, että mähän siis haluaisin olla aina bottom. Mun niinku lempiasento Starfish, totta kai. Mutta musta tuntuu, että mä en päädy ole kuitenkin top. Starfish on niinku vaan makaa selällä. Siis haarat ja kädet auki. Mä oon niin hedonistinen. Niin musta tuntuu, että mä oon silleen top tai switch, mutta mä jotenkin toivoisin, että mä saisin aina olla bottom. Okei. Onko se mun vuoro vastata? Vaikka. Tai ottaa tekila. No mä vastaan, että mä oon silleen tasaisesti kyllä kumpaakin. Mä oon aika aktiivinen, mutta sit mä myöskin tykkään silleen olla se niin sanotusti bottom. Tai se ei niin, miten se sanotaan se alla tai niinku päällä. Se domi, tavallaan se domino, mitä voi ajatella niinku. Meinaatko se sitä? Niin, no kyllä mun mielestä tässä konseptissa, koska silleen, että et niinku, onko se enemmän sellainen, joka on niinku päällä ja tilanteen päällä. Vai no mä sanoisin, niinku, mä oon kumpaakin, vietävissä. Mutta enemmän ehkä mä oon sit se niinku bottom niin sanotusti. Niin. Joo. No, jäbillähän toi menee just, tai silleen, että mä olin niinku ennen huomattavasti enemmän silleen ja useammin bottom. Tai siellä. Mutta tota, siellä. Siinä positiossa. Mutta silleen, kyllä mä niinku sanoisin, että mä oon nykyään silleen, niinku, että mulla ei oikeastaan ole silleen väliä. Rooli voi vaihtua. Sä oot se jokerikortti. Joo, mä oon se jokerikortti. Ja mä itse asiassa tykkäänkin siitä. Että okay. Et voi silleen vähän niin kuin fiiliksen mukaan mennä. Ja sit on myös silleen, että et toisten tyyppien kanssa tykkää olla niin kuin vaikka just enemmän silleen niin kuin vaikka bottom ja sit toisten kanssa top. Ja silleen, totta kai, se on niin kuin dynamiikassa kiinni kanssa jonkun ihmisen kanssa. Ja musta ehkä se hienoin hetki on se joskus elämässä, kun sä tajut, että vitsi, mä oon ennen ollut vaikka vaan tässä roolissa. Kyllä. Jos joku rooli tuntuu, yleensä ihmisillä saattaa olla tollasia vahvoja, että identifioituu, että on vaikka enemmän dominoiva tai allistuva. Mutta sitten kun joku toinen ihminen saakin susta ihan uuden puolen esiin, niin sehän rikastuttaa elämää ja se niinku tuo jotenkin uusia puolia sun identiteettiin ja itteensä. Musta se on niin niinku, musta on ihanaa. Joo. Kyllä mä ainakin tykkään ihan sikan silleen, joskus niinku joissain tilanteissa, kun toinen saa vaikka mut tuntee olon, niin silleen tosi pieneksi. Mutta sitten taas välillä, niin on silleen tosi kiva, että jos saa vaikka vähän semmoisen maskuliinisen fiiliksen päälle. Ja silleen, että se niinku. Sä pystyt kumpaankin. Joo, todellakin. I can do both. Joo. Silleen, just sit down. Joo, ei mitään.
saa koittaa, niin kuin sanoin. Hei, mun on pakko sanoa tässä kohtaa, että toi ensimmäinen shotti, mä oon ottanut vasta yhden ja mä oon vähän humalassa. Siis mikä siinä on? Mä oon ottanut 2. Ootko humalassa? Oon mä. On. Oikein. Mä voisin kattaa täällä. Okei, mä otan seuraava. Ota vaan. Noniin. To mihin mä oon taas tullut? Siis nyt tää on taas se hetki, että mä oon tää on niin hyvä idea taas tää konsepti. Niin että ehkä me pitäis vaan cancelata tää konsepti ensi tuottarissa. No, katsotaan. Okei. Ootteko koskaan ghostanneet ketään? Joo, oon mä. Tarina. No... Mä oon semmonen tyyppi. Joo, mä oon semmonen tyyppi, että mä tykkään niistä tyypeistä, jotka... Tai mun unelmatyyppi... on se, joka ghostataan. Ei, kun on se, joka on ihan vitun vaikea, mutta kuitenkin tosi ihana ja silleen koko ajan turvallinen. Ja semmonen niinku... Eli siis tämmöistä tyyppiä joo. Just näin. Että mä tykkään niistä semmoista. En mistään niinku pahoista pojista. Ehkä jopa silleen kilteistä pojista. Okay. Mutta sit silleen kuitenkin, että jos sä oot vähän jotenkin vaikea tai sulla on joku vähän vittu vinksallaan jotain tai jotain silleen, sit mä oon heti silleen, okei, okay, oh my god. Mut sit ne tyypit, jotka on semmosia söpöi pikku koiranpentuja, ketkä silleen niinku tulee pyytämättä ja on silleen tosi silleen, hei mä vaan haluan olla koko ajan sunkaan, sit mä oon näin. Okei. Okay. Mä en ehkä silleen, tai et mä en tiedä, siis mä haluisin silleen, kuinka monta ihanaa. Se menisi ihanaa, niin helposti. Joo, nimenomaan kuinka monta ihanaa ihmissuhdetta ja niinku tarinaa mulla olisi enemmän kerrottavana, jos mä vaan silleen niinku jotenkin syttyisin tai jäisin tollaisiin juttuihin. Mut kyllä mä oon sit pari kertaa, yleensä mä koitan olla tosi silleen suoraa. Sanoo niin kuin, ja onkin yleisesti, mutta sitten on pari kertaa ollut silleen, että ei ole ehkä sitten pystynyt jotenkin olemaan se mies, joka silleen niin kuin hoitaisi sen silleen, kun se kuuluu vaan, että ehkä sitten vaan vähän koustannut. Se ei ole cool, mutta olen mä sitä silleen tehnyt. Mutta eka askel parantumiseen ja kehittymiseen ihmisenä on myöntäminen. Eikö niin? Onko tämä se meidän? Mä oon yhtäkkiä terapiassa. Kyllä. Niin? Tervetuloa BFF-Bonin terapiajaksoon. Joo. Siis mä itse myönnän, että joo, mä ghostaan tosi paljon ihmisiä, koska mun mielestä sit, jos mulla ei enää ole mitään sanottavaa, se toinen vaan pommittaa ja mua ei kiinnosta, se ei ole mikään työsopimus, mä en ole velvollinen enää vastaa silleen, niin kyllä mä ghostaan. Ja mulla on just mä saatan ghostaa ihan niin kuin in real life myöskin, että jos joku tyyppi tulee vastaan, kenen kanssa mä oon joskus säätänyt jotain tai jutellut, ja mä haluan nähdä sitä, niin mä vaan suoraan niin kuin tyhjä katse eteenpäin, mä en nähdä sua. Oh my god, mutta sä oot siis oikeasti toi on next level. Mut mun mielestä silleen, että miksi tehdä siitä kummallekin kiusallista? Ei, mä tarkoitan, että tossa olisi mitään väärää. On siinä sillä... vähän väärää, mä myönnän sen. Ensimmäinen askel parantamiseen on myöntäminen. No ei, mut silleen, no se riippuu myös tosi paljon siitä, että mitä siellä on takana. Niin, totta. Entässä? No siis, mä oisin voinut vielä silleen puoli vuotta sit ylpeen olla silleen, mä en oo ikin ghostannut ketään, mut nyt mulla taas tuli mieleen, mitä mä oon miettinyt se, että ei vitsi, mä... Tuli mieleen itse eilen tyyliin, kun menin nukkuun, että ai niin, mä ghostasin vahingossa sen tyypin, koska mä vaan oon unohtanut vastata täysin. Ja mulla ei ole tarkoitus olla mitenkään ghostata ketään tai näin. Mun mielestä aina, siis mulla ei ole mitään ongelmaa dumppaa ihmisiä. Tiedätkö, kun jollain ihmisillä on vaikka silleen, että oh my god, se pahoittaa mielensä. Ei mulla ole aikaa täällä kenenkään päätä pajata. Eikä sillä toisellakaan. Ei, nimenomaan, eikä sillä toisellakaan. Sekin haluaa, että kiitos, älä pajaa mun päätä, sano mulle suoraan, että sä et ole kiinnostunut. Ja nyt mä voin myöntää, että mulla on viimeisen puolen vuoden aikaan käynyt niin, että olen unohtanut, tai en ole ehkä on kommunikoinut sen, mutta mun olisi pitänyt kommunikoida vielä selkeämmin, ja sitten on jäänyt vastaamatta kokonaan viestiin. Eli myönnän sen virheen, mutta se ei ole cool, ja mun mielestä kenenkään pitäisi tehdä niin, koska sydämi kuuluu särkeen, ja tiedätkö, ne niin kuin vaan vahvistaa niitä ihmisiä. Mm. Niin, nimenomaan. Mm. Mä oon sitä mieltä hyvin vähän sanottu. Se, että jos sä et saa viestiä takaisin, niin sekin on jo viesti jostain. Joo. Mä oon vähän enemmän tälleen, sori, että mä oon tämmönen kylmä pelle. Ei se tarkoita sitä, mä on kanssa erilaisia ihmisiä. Okei, seuraava. Kenen vuoro on ottaa? Eikö se ole sun? Ai on. Onko se? Annan. Täältä taas. Otetaan se vaikka tuolla, se tuntui sopivalta. Tosiaan yhdet shotit on vasta otettu. Mikä oli viimeisin nolo treffimokasi? Muistuuko mieleen? Siis miksi musta tuntuu, että mä en mokaile, vaan muut mokaile? Viimeisin. Mulla on pari silleen ihan kauheata, mutta silleen, mikäköhän viimeisin. Sä voit jakaa sen jonkun niistä kauheista. Ei me olla, ei me vaadita, että se on se viimeinen. Oo,
ootko sitä mieltä, että mieluummin toi tollanen tekila tosta? Vai tuleeko tarina? Tarina vai jatko? Mä tota suojelen näitä tota toisia osallisia ja en halua, itse asiassa mä en halua muistella. Mä en halua, että nää tulee millään tavalla mua vastaan enää ikinä. Mä otan tekilaa. Noniin, se on selvä. Siinähän se olikin sattumoisin jo valmiina. Entä Emppu, aiot sä vastaa tähän? Treffi moka. No mulla on siis se, että mä oon oikeasti kesken niiden treffien vaan unohtanut sen tyypin niin kuin nimen. Et mä oon sanonut sitä niin kuin ihan, en onneksi missään niin kuin petipuuhissa väärällä nimellä sentään. Aivan kauhea tilanne, aivan järkyttävä. Mutta mä oon siis onneksi vaan kasuaalissa keskustelussa käyttänyt niin kuin väärää nimeä. Se on jo vähän silleen, se on ehkä ainoa moka, minkä mä omasta mielestäni on tehnyt. Toki siis mun treffikumppanit, niillä olisi varmaan hirveästi tarinoita musta, kuinka nolo mä olin. Mutta tota, tää mikä mulla tuli mieleen. Entäs sulla? Tuure otti äsken. Siellä meni shotin sitruunat. Tekilaa ja sitruunat lensi ympäri, mutta ei se mitään. Kaikki järjestyy. Okei, Emppu, musta tuntuu, että me ei oltu, tämä ei ole niinku treffin moka, mutta on tavallaan niinku, me oltiin yökerhossa ja sitten mä mokasin tavallaan sen mun ihastuksen kanssa. Eiku niin oli, lasketaanko joo. Lasketaanko tämä? Lasketaan se vähän. Tämä on niinku viimeisin nolojuttu. Milloin tämä tapahtuu? Tämä on tapahtunut nyt talven aikana. Okei. Okay. Pikkujouluaikaa, sanotaanko näin. Pikkujouluna aikaa, ei tarkenneta sen enempää, mutta tota, joo, siis me oltiin yökerholla tanssimassa Empun kanssa. Okei, mä en tiedä, mistä mä sanon. Sä olit Tuure meidän kanssa tanssimassa. Ja siihen poikki, ei mitään. Ja Empu laittaa teipin kiinni suureen. Siis onks mä ollut siellä myös? En mä tiedä, olit se siellä ehkä. Mutta siis oli yksi tyyppi, ja mä olin kiinnostunut siis. Ja me oltiin ihan hirveä summalla Empun kanssa. Ja meillä oli Time of Our Lives, ja me ollaan tanssilattialla. Ja tiedätkö, me ollaan Empun kanssa silleen, että Empu, hei nyt oikeasti, että meet tuon sun ihastuksen kanssa ja tiedätkö, go get that person. Ja tiedätkö, hae se tanssimaan, ota sit vaan kiinni ja tanssita se. Sitä. Sitten mä katsoin. Mä vaan katsotaan se tyyppi ja silleen, tossa se on. Ja sit mä meen, otan siitä kiinni, alan tanssittaa sitä siinä tanssilattialla, kunnes mä tajun, että se ei ole se tyyppi. Se oli väärä tyyppi. Oh my god. Se oli väärä blondi. Ja se oikeesti. Ja se muija vaan kattoo siitä vieressä silleen, anteeksi, mitä sä teet? Ja mä oon vaan silleen. Se oikea tyyppi siis oli siinä vieressä. Joo. Ja oikeesti. Mä oon vaan silleen cha-cha-cha sen toisen kanssa silleen. nyt on kiusallinen hetki ja mä en tiedä enää, mitä mun pitäisi tehdä. No mitä sä teit? Mä vaan vaihoin naista, pyörittelin molempia. I like that. Eks niin? Toi on niinku musta silleen parasti. Sitten mä olin vaan silleen, hei, let's be friends. Eks niin, ei tällä ole mikään iskuyritys. Sitten mä menin Empulle ja mä olin vaan, mä sekoitin naiset. Empu oli vaan, mä huomasin. Siis. Sattuu paremmissakin piireissä. Joo, kyllä. Se oli nolo. Mutta onneksi musta tuntuu, että ne ihmiset ei ikin saa tietää. Joo. Tota, joo. Kenes lappuvuoro? Mä alan mennä jo näissä sekaisin ja mä en ole siis. Hei, eikö se ollut sinä, joka luit sen? Eli onko Tuuren vuoro? Onks mun? On sun vuoro. On sun vuoro, joo. Okei. Okay. Creepin asia, minkä olette ihastuspäissänne tehneet. Creepin asia. Creepin asia, minkä ihastuspäissä on tehnyt. Niin. Hmm. Okei. Okay. Hmm. Musta tuntuu. Siis mähän on hullu stalkeri. Ai oo, Empukin on. Joo, siis joku mun frendi on tälleen, että oh, siis se on tosi ihana, mutta sillä ei ole somea. Mä oon vaan mun näkymättömät silmällä, sit mä oon vaan näin, okay. Ale taas katsoa, mä pystyn mihin vaan. Mm. Eli sä enemmän stalkkaat? Siis ihastuspäissä, niin kuin. Tai siis niin kuin alkutilanteesta totta kai, että jos mä haluan tavallaan, mä en jaksa odottaa sitä, että mä ehkä pääsisin ottaa siitä ihmisestä selvää näin, niin kuin vaikka face to face, niin sit voi olla, että mä otan niin kuin puhelimen tai esimerkiksi Googlessa on siis ihan mieletön semmoinen niin kuin mahdollisuus, siis sä pystyt työkalu, millä sä pystyt niin kuin hakemaan siis kuvan perusteella. Kyllä, Google-kuvahaku. Joo, se on ihan superhyvä. Tämä on nyt tällainen megastalkeri know-how. Joo. Mehän tiedettiin se, koska me myönnettiin, että me ollaan stalkereita. Mutta onko mä tehnyt mitään niin kuin, en mä tiedä, en mä ikin kenenkään sille ovelle mennyt tai ikkunalle. Se on ihan fine. Niin kriipiksi mun mielestä ei tarviikaan mennä. Okei. Okay. Mm. Paitsi Emppusalle on. Ei kun mä en ole tommonen, vaan minkä mä oon tehnyt, niin siis mä oon tahalteen, mä en edes tiennyt siis alkutapailuvaiheessa, en tiennyt, että tapaileeko se tyyppi muita tyyppejä, mutta kun mä olin sen luona ollut yötä, niin mä tahalteen revin mun päästä hiuksia ja tiputtelin mun pitkiä mustia hiuksia ympäri kämppää. Että jos sinne tulee joku nainen, niin se tietää,
että siellä on käynyt jo joku pitkähiuksinen ensin. Oho. Toi on aika kriipi mun mielestä. Kun mä tein sitä, mä olin silleen, että oikeasti mä tarvitsen hoitoa. Mut mä tein se silti. Sä olit silti vaan, sä olit vaan näin. Ai saa. Joo, mutta toi on hyvä. Kokeilkaapa. Siis niin läppäät ja hauska. Siis niin läppäät ja hauska. Joo. Silleen merkitset omaa reviiriin. Just näin, mä merkkaan mun reviiriin. En mä siis kaikille tee tuota, mutta kerran otan. Okei. Siis musta tuntuu, että kriipein asia, mitä mä oon tehnyt, niin mun mielestä myös talkkaaminen on kriipiä silloin, kun sä meet jonkun vanhan kuvan kommentteihin. Joo. Joo, niin mä oon tehnyt tota. Mä voin myöntää, tuota. Niin, mutta toi on se juttu, että jos mä en tee tota aina, ja joskus mä teen tota, ja mua häpi, silloin kun mä teen tota, mä tunnen hirveän häpeän tunteen, kun mä scrollaan jotain vanhan kuvan, tiedätkö, kommentin, mä vaan, mua hävettää, miksi mä teen näin, miten mä niinku yritän löytää täältä, ja silleen, miksi mä teen, oikeasti mä tunnen niinku vahvaa niinku häpeän tunnetta, että mikä mua niinku vaivaa ihmisenä. Okei. Mutta toi on mun mielestä niinku kriipiä, että jos joku tekisi, mulla kävi itse asiassa tälleen, puoli vuotta sitten viime kesänä, oli yksi tyyppi, kenenkaan meillä oli vähän silleen jotain juttua, ja tota, mä menin IGC:n, ja mä näin, että se oli tykännyt mun tosi vanhan kuvan jonkun muun kommentista, kun mähän saan sit myös ilmoituksen. Eli se vähän niinku jäi kiinni se tyyppi, että se on varmaan vahingossa scrollannut niitä kommentteja. Suosta alkattiin. Niin, se on vahingossa scrollannut niitä kommentteja, se ei tajunnut, se ei ottanut sitä tykkäystä pois, jolloin mulla on tullut se ilmoitus. Joo, siis mä oon niin ponopeukalla, että mä en todellakaan voisi mennä tekemään tuota. Aina silleen, aa, tää 2017 Instagram-kuva, tykätäänpä tästä nopeasti. Joo, mulla toi sama. Ah, toi on paha. Joo. Siis yksi juttu, mikä on, siis mä tiedän, että on niin vitun toksik, mutta silleen. Kerro, please, mä haluun vinkkejä. Vinkkejä. Siis tää on, tälleen sä voit vaan vähän laittaa jonkun pään vähän silleen sekaisin. Tietysti sen, että kun nykyään, jos sä meet Instagramissa DMs pois, jotain vanhoja viestejä, niin sitten sillä tyypillä tulee ilmoitus, että niinku, mutta siinä ei lue, että ketä poisti. Oikeesti. Totta, niin. Ei luekaan. Siinä ei lue, että ketä poisti. Poistaa jonkun vanha emoji vaan, niin sitten se aloittaa miettimään. Sitten se on silleen, mitä täällä tapahtuu. Ja siis silleen, niin kuin, en mä tiedä, miten tota voisi käyttää niin kuin missään tilanteessa. Mä oon ehkä joskus käyttänyt. Mutta jos ihan vaan informaatio, että jos teille joskus tämmöinen tilanne tulee, että tästä voisi olla hyötyä, niin I got you. Okei, eli stalkkausvinkit, toksiset vinkit, olette kaikki saanut tässä kahden tekilan voimin. Joo, eks niin? No niin, voidaan mennä seuraavaan kysymykseen. Joo, ehkä me ollaan mennään vähän, vaan. Tota, jotain healthy, katsotaan. Joo. Katsotaan. Musta tuntuu, että kaikki juodaan. Ai me kaikki juodaan apua, mitä? Joo. Mun mielestä tämä pitää olla Suomesta, koska muuten tässä ei ole mitään järkeä. Ketä julkisuuden henkilöä ette voi sietää? Ette voi sietää? Mulla on siis tosi kauniita ajatuksia vaan kaikkia kohtaan. Tai siis mulla on tosi iso silleen, että mä en voi sietää, niin mä en oikein tiedä, tunneeko mä noin voimakasta tunnetta. Niin toi sietää on aika voimakas. Joo. Mulla on musta tuntuu, että tässä pitäisi vähän niin kuin vastata joku. Mutta en mä tiedä. No siis, niin. Välillä itteeni. Niin. On tää raju, mutta mä en ole kyllä julkisuuden henkilö, niin totta. Mä olin vaan sille ihmistä yleisesti, mä vaan välillä itteeni. Meni vitun diipiksi. Jatkakaa vaan. No en mä tiedä, kyllä Ibe on käyttäytynyt musta viime aikoin niinku silleen sekä, no mä oon saanut siitä niinku oman osan ihan silleen henkilökohtaisesti ja sitten vieressä silleen chiikannut niinku. Okei. Okay. Niin mä vastaan, siinä on niinku Mä otin tämän vaan dramaattisesti. Huono käytöksinen jäbä kyllä. Okei, rohkea name droppaus. Arvostan. Niin? Mutta tota, vitsi, nyt mä toivoisin, että mäkin voisin tulla mäkin yhtä rohkeasti jollain. Onks mulla ketään, kenestä mä en tykkää? Julkisuuden henkilö. Ja sä pitäis Suomessa, koska ulkomailla mä voisin varmaan nimetä kuimmat ihmiset, ketä mä oon katoa silleen, oh, mä en vois sietää tuo tyyppiä. Joo. Mutta Suomesta. Okei. Musta tuntuu, että okei, tämähän voi olla silleen, että ei tarvitse henkilökohtaisesti tuntea, että voi olla silleen niin kuin joku poliitikko tai jotain niin. Tämmöistä ehkä. Onko sulla ketään? Jos me ei keksitä ketään, musta tuntuu, että me ei juoda. Sitten mä en oikeasti keksi ketään. Siis mä en oikeasti keksi. Ihan varmasti jos poliitikkoja, ketä ei voi sietää. Mutta mä en ole vaan lukenut uutisia pitkään. Hei, mä olin nyt niin suora, että te ette kyllä millään poliitikoilla tästä pääse. Eks niin? Siis mä oon samaa mieltä, että tuo on aika rohkeasti. Niin. Hei.
Ching ching. Mä otin mun shotin jo. Noni. Ei ole niin pahaa kuin luulisi jotenkin. Nyt alkaa mennä ihan helposti tää shotti. Onko se mun vuoro? On sun vuoro. Anna mennä. Lappunen. Totuus vai tequila? Ottaisitko ketään eksistäsi takaisin, jos olisi mahdollisuus? Hmm. Tää tuleekin hyvin tähän sun eksäbiisi-levy. Mut mulla on enemmän kuin yksi eksä. Okei, okay. Eli sä et ottaa sitä takaisin, vaan ehkä jonkun toisen. Ehkä alat vaan kaataa sitä tequilaa tässä vaiheessa. Ai, katso vaan, se on mulla. No laita tequilaa. Okei. Saanko meidän vettä? Kupit? Mä laitan kaikille vähän tequilaa. Mä sanon suoraan, että mä en ottaisi ketään mun eksää takaisin, koska kaikki tapahtuu syystä. Ei sillä niin. Siinä mielessä, että mä inhoisin heitä tai mitään, mutta et se, mikä loppuu, on tarkoitus loppuun ja sillä on ollut syynsä. Siis mä en usko, että mä olisin niinku kenenkään kohdalla silleen niinku, todellakaan silleen, niinku, että avosyllinen, että hei, täällä mä oon ja että tänne vaan. Ja sitten silleen, että kyllä siinä varmasti niinku... Vastasinko mä tähän johon? Onko se tequilan nyt turhaa, jos mä otan tän? Ei, mutta siis, no kysymys on se, että ottaisit sä ketään sun eksistä takaisin, ja mun mielestä sille vastaus on joko ei, selvä ei, ja sit silleen, jos sä ikinä otat sun eksää takaisin, niin mun mielestä sä oot velkaa meille, en mä kertoo tiedä, joku... vähän niin kuin kuka. Niin, kertoo kuka, mutta jos sä sanot, että sä et halua vastata, eli potentiaalisesti joku eksä jostain menneisyydestä voisi tehdä sun vaikutuksen, ei sillä ole väliä, pitäisikö se vuosi tehdä? Suonetukkoon vaan, semmoinen määrä suolaa tuli nyt tuurelle. Mutta niin, että joutuisiko se tyyppi tekemään vuoden efforttia sun eteen vai mitä, mutta tavallaan silleen, että sä voisit ottaa siis joku takas. Siis tyylin kaksi. Niin. Ei kellään ole aikaa semmoiseen, ota se shotti. Empu, et sä ottais ketään takas. En mä oikeesti ottais kyllä ketään takas. Kaiken rakkaudella kaikkiin kohtaan, mutta niitä on kulunut päättyy, niitä siis juttuja. Mulla on vähän sellainen olo kans, että en mä tiedä, onko tää niinku, että jotenkin kokee koko ajan, että tulee uutta ja jännää niin paljon elämässä. Jotenkin mä luotan niin paljon siihen tulevaan, että mäkään en usko, että mä ottaisin niinku ketään menneisyydestä takaisin, koska ei sen takia mitenkään, että niissä olisi jotain vikaa, mutta silleen vaan, että en mä tiedä, jos tietenkin silleen, jos miettii elämässä, että mehän koetaan, että ne ihmiset, kenestä me ollaan erottu, mehän tunnetaan ne sellaisina, kenestä me ollaan erottu. Mutta sanotaan vaikka 10 vuotta lisää, niin me ollaan kaikki eri ihmisiä, mitä me ollaan nyt luultavasti. Jollain niin. Tapaa. Niin. Seuraava kysymys oikeasti. Seuraava kysymys. Onko se mun? Onko se sun? Eikö se ole mun? On. On. Vaikka se on sun. Joo. Noniin. Suolat pois kädeltä ja... Joo. Suomalainen julkis, jonka kanssa haluaisit harrastaa seksiä. Okei, sen on siis oltava suomalainen julkis. Mä otan. Ei. Sä et vastaa. Luulet sä, että vastaa tähän kysymykseen? Siis no, no mulla olisi esim. Niin kuin Pete Parkkonen. Mä en tiedä, miksi mä sitten, että mä mietin tota tosiaan. Okei, siis musta Kosti on ihan vitun kuuma. Joo, jos nyt Pete Parkkonen ja Kosti silleen, ei mä tiedä, silleen jos kiinnostaa, niin. Oh my god. Siis mä en ole ikin nähnyt sitä niin kuin livenä, mutta se on silleen hyvässä kunnossa, sillä on hyvä flow. Vitu hyvää musaa. Se on vitun pitkä. No tossahan on kaikki silleen ymmärrettävä. Vielä jos se on hyvä tyyppi, niin miksei? Niin, tai siis mä en ole ikin tavannut sitä. Se voi olla, että nämä mun kaikki pilvilinnat silleen niin kuin, sortuis siinä kohtaa, koska en tiedä yhtään, että millainen tyyppi on silleen oikeasti. Mutta siitä mä oon aina ollut vähän silleen, kokeikosti joku. Okei, silleen ainakin se ulkonäkö ja kaikki. Joo, se habitus. Karisma. Joo, se habitus. Mutta eihän se sama Pete Parkkosenkaan. Se on pomppii siellä lavalla. Se on musta hauskan näköinen. Niin, ja eihän sille, jos tässä oli kyse seksistä, niin eihän seksistä tarvii välttämättä olla kyse rakkaudesta tai seurustelusta tai ajan viettämisestä sinänsä. Ei siis, en mä mihinkään räppäriin rakastu, halu. Kuuluisat viimeiset sanat. Eks niin? Eks niin? Okei, mutta mä en rehellisesti aio name droppaa ketään enkä mitään, joten mä otan. Mutta mähän siis tiedän, kenet se droppaisi, jos se droppaisi. Ja ching ching kaikille. Okei. Okay. Hyvä, että sä sanoit ton Peten, koska... Jos sä et ois sanonut mitään, niin mä en ois todellakaan uskaltanut. Oikeesti, no niin ihanaa. Nyt toivotaan vaan, että Pete ja Kosti kattoo tämän jakson. Okei, voidaan lähettää tämän DM:ssä. Milloin oli teidän viimeisin suudelma? Viimeisin suudelma?
Ja tämä ei ole sitten mikään sun mutsin suudelma, sun friendin suudelma. No mulla ei käynyt nyt kyllä mielessäkään. Tämä on silleen niin kuin sun romanttinen suudelma. Tai seksuaalinen. Siis tästä on aikaa oikeasti. Mulla on aikaa. Mä väitän, että niinku joskus joulukuun alustyyliin. Okei. Joulukuun alkupuoliskolla. Mä sanoisin oikeasti tarkalleen tammikuun tokapäivä. Herran jumala, mitkä päivämäärät. Kyllä. Kellon ajankin annan, jos kysyt. No mikä se on? Ehkä joku 18-19 välillä. Okei, ihanaa. Herran jumala. Okei, mulla on viime viikon perjantai. Okei. Joo. No, mäkin haluan bussailla. Niin kun vähän kännissä tulee semmoinen. Voidaan lähteä tästä jatkoille vähän katsoa, että mitä meininki löytää. Maanantaina. Maanantaina, voinko mä tulla bussailemaan ihan kännissilleen? Jep, kuulostaa, että onko se mun vuoro? Oh. Yes. Lappunen täältä. Totuus vai tekila? Toivottavasti ei tekila. Okei, tää on vähän semmoinen ehkä kivempi kysymys, ehkä. Ja. Kuinka paljon käytätte rahaa matkustamiseen vuodessa? Riippuu vähän vuodesta. Riippuu tosi paljon vuodesta. Mä veikkaan, että viime vuonna, jos mä vastaan itse eka, mulla meni semmoinen alle 10 tonnia, mutta yli 5 tonnia, sanoisin. Mä voisin sanoa, että mulla meni että ehkä aika sama. Varmaan joku 5. Joo. Musta tuntuu, että viime vuonna mä matkustin enemmän kuin moneen vuoteen. Että mä olin niin kuin joka... Siis mä tosi paljon matkoilla. Matkoilla? Ihan oli. Mä olin aivan siis tämän. Aivan matkoilla. Se tulee kalliiksi. Vuoden. Voin kertoa, että siis säästötililtä lähti rahaa. Mutta vitsi, vaikea sanoa, koska mä olin kuitenkin Brasiliassa ja se on pitkällä. Ja tiedätkö, sinne tietenkin on pitkä matka lennot ja nekin maksaa aika paljon. Sitten mä olin Italiassa, Ibiza, Mykonokseen, Pariisissa. Voisi ottaa shotin Mä en ollut kuin thaimaisen nykis, mutta mä en niin kuin silti silleen tiedä. Jotenkin aina kun lähtee reissuun, niin kyllä sitä rahaa sitten menee. Kyllä sitä menee. Ja mä olin vielä yksin siellä Jenkeissä. Mutta silleen... mut Jenkit on kallis paikka. Joo. Kyllä siellä menee yllättävän paljon. Siis joo, voin sanoa, että se 5 tähden hotelli, missä silleen, vaikka yövyin siellä, niin se ei olisi ollut täällä silleen 3 tähteä. Mm. Että siellä oli niin kuin silleen... Tai siis, okei, toi oli... Tarkoitin siis sitä, että et siellä oli vaikka silleen, että et 3. kerroksesta joku silleen tosi pieni huone, ja sitten mukaan 5 tähden hotelli, ja sitten silleen 1 yö maksaa tonnin. Sitten mä oon silleen, että miten tämä on niinku mahdollista, että et silleen Suomessa se ei olisi ollut niinku, ei se olisi riittänyt varmaan 3 tähteen, mutta silti se oli superkallista. Mä en tiennyt, että siellä on niin kallista. Ennen kuin menin sinne, ja sitten vasta mä huomasin siellä, mä olin vaan silleen rahaa meni, ei saa. Se oli ärstävä. Mutta mä otan tämän shotin sen takia, koska mä en osaa sanoa sitä määrää. Sano vaan, että sä rakastat tekilaa, niin sä otat sen takia. I love tequila. Kippis, kippis. Kiva, kun huomaa, että alkaa puhe sammalta. Joo, ja siis silleen mä olen katsoa teitä vähän silleen blurrisena näyttäjä apua. Siis tämän takia sä huomaat, minkä takia me ei kauheasti tykätä tehdä tätä, mutta jostain kumman syystä on katsojien suosikki jakso. Siis mä tajusin siis aika monta kysymystä sitten, että mä en voi ottaa jokaisen silleen pahan kysymyksen kohdalta tekilaa, että mun on pakko vastaa näihin. Mutta tiesittekö sä, että tosi monissa jenkkipodcasteissa nehän dokaa koko ajan? Niillä on aina niin kuin pöydässä vaan juotavaa. No, YouTubessa tälleen. Näinkö rankasti? Siis mä en tiedä, siis mähän alkoholisoituisin alta aika yksikön. Yksi työtotokaus, niin mä olisin tuolla niin. Niinku no, mulla ainakin aina. Niin huva. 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 Missä toi oli mun turkkilainen puoli, anteeksi. Ja tosiaan, mä alkoon vastataan näihin kaikkiin. Mä olen niin hyvä viinapää, että jos mä olisin 1 GT, niin mä oon samois. Oikeasti? Okei. Okay. Okei, seuraava kenen kysymys. Vuoro se on? Mä oon koko ajan ihan siis sekaisin. Kuka luki viimeksi? Oliko se minä? Sä oot sinä, okay. Tuure. Asia, josta olette valehdelleet vanhemmillenne. Mä voin vastaa tohon. No. Mä oon ainakin valehdellut teini-ikäisenä, että mä oon ollut jollain kaverilla, vaikka mä oon ollut bileissä. Perus. Joo, same. Perus. Mun porukat oli siitä vaan vaikea, että ne halusivat aina soittaa se. Tietysti, että ne halusivat soittaa. Joo, niin sama. Joo. No,
Mulla on kyllä toi sama, mutta mä en halua sanoa sitä, enkä mä varmaan saiskaan sanoa sitä samaa. Joten mä nyt en yhtäkkiä keksi mitään. Jos ei keksi mitään, pitää juoda. Okei. Tuliko sulla mieleen jo? Mä mietin hetken. No siis mulla on semmosia, mitä on tullut opiskelija-aikkoina sanottua vanhemmille, että mä oon valehdellut vaikka, että mun rahat meni johonkin sähkölaskuun, vaikka oikeasti ne on mennyt johonkin vitsi Big Bokin toppiin, tai johonkin baarireissuun, ja sit mä oon sen takia pyytänyt mun vanhemmilta rahaa. Tämmösiä juttuja mä oon ehkä huijannut. Okei, no mut se hyväksytään. Mut myöskin mun vanhemmat eikin kysy semmosia kysymyksiä, mihin ne ei halua rehellistä vastausta. Toi on fiksu. Musta tuntuu, että ne ei myöskään ole kysynyt semmosia niitä kaikista pahimpia juttuja. Toi on fiksu, tosi fiksu. Joo. No. Okei, no musta tuntuu, että tää on tämmönen, että silloin kun niinku teininä silleen, vielä silleen porukoilta sai niinku ihan tommosia niinku perus, että mulla oli mopoauto. Okay. Ja sit sitä piti aina tankkaa. Joo. Ja sit aina silleen vaikka... Niin kuin yleensä mopoautoja täytyy. Niin, no just näin. Hyvä pointti. Mut et silleen, että jos mä sain vaikka 20 siihen tankkaamiseen, sit mä saatoin tankkaa 15 euroa, sit sille femmalla, niin joku jostain mulle tyyli haettiin joku röökiaski tai jotain, että sit se meni tonne niin. Ja sit iskä oli aika silleen kuitenkin kärryillä, että sit saattoi välillä olla silleen, että mitäs sulla nyt jo sit se tankki loppui, jos mä en ollut oikeasti takannut sitä vaikka täyteen tai jotain tollaista. Vuodet ennen 2022 tai 2023, kun bensa ei maksanut niin paljon. Niin, ja tupakkakaan ei maksanut. Niin, enää mä en onneksi polta silleen, mut. Silleen. Enää mä en onneksi polta silleen. Niin. Mun täytyy olla sille päissäni, että mä poltan. Okei. Okay. Eli kohta. Eli myöhemmin tänään. Kohti ihan posket lommalla. Okei, Emppu, sun vuoro. Onko se mun vuoro? On. Okei. Mä olen olla siis jo tosi, mä en tiedä, miten mä voin olla jo. Musta tuntuu, että mä oon juonut teistä vähiten. Siis musta tuntuu, että joka jaksossa me ollaan jossain väställä. Nyt mä oon kyllä tosi humalassa. Okei. Okay. Toksisin asia, mitä oot tehnyt parisuhteessa? Tarina tai pitää juoda. Siis mä en voi juoda, mutta musta tuntuu, että mun täytyy juoda. Musta tuntuu, että sun täytyy juoda, koska mä juon. Sinne, jos mä olisin sinä, niin mä ottaisin ton shotin ja ihan vituä käseen. Voi vittu. Mä teen tän niin nopea, kun mä pystyn. Okei. No siis... Okei, mulla ei ole mitään semmoista tiettyä yhtä juttua. Selviin. Ai kamala. Ota kivaa tuverkki. Vahtokarkki. Meillä on Empulle vahtokarkkeja, koska Empu ei pysty juoda tekemään ilman välivahtokarkkiin. Anteeksi, Tuure, kerro. Siis mulla ei ole mitään semmoista tiettyä niinku yhtä sellaista tilannetta, minkä mä voisin tästä kertoa. Mutta mut yksi semmoinen juttu, mitä mä oon kyllä niinku miettinyt silleen, tietysti kun... suhde loppuun, niin sitten pystyt tarkkailemaan sitä silleen eri tavalla ja vähän sitä niin kuin omaa käytöstäkin ja kaikkea tollaista. Niin kyllä semmoinen, että mä oon kyllä ollut aika silleen super vitun nipo. Mm. Okei. Okay. Siis semmoinen, niin siis niin että okei, no että ehkä siellä on ollut jotain, että toinen on saattanut silleen vähän niin kuin kämmäillä tai jotain ja sitten se on silleen vituttanut ekstra paljon jo niin kuin valmiiksi tälleen. Mm. Mut silleen, että mä oon ollut ehkä huono silleen, että nollaa sen pöydän ja ole silleen, että sit mä oon vähän, vähän kaivellut niitä vanhoja. Tietysti kun ei sais. Ja kun joku juttu... On käsitelty. Mä oon silleen vähän, joo, tos mun niinku on silleen pitänyt nyt sit tässä yksin oltaessa petrailla, että käsitelläkään sitä asiaa levyllä. Mä olin silleen, kauan sä muuten oot ollut sinkku. Ei, oon mä ollut jo melkein vuoden. Okei, okay, niin. Mutta, siinä on ehtinyt miettiä. Joo, tässä on ehtinyt. Vuossa näitä. Joo, mut silleen, joo. Sit se oli vielä silleen, mä muistan, sano mulle tälleen, että sä oot kyllä Tuure vähän niposta, mä olin vaan vitut. En oo. Että en mä oo. Mut kyllä mun kaveritkin sitten on jälkeen sanoneet, että kyllä sä vähän olit nipo. Mut oikeesti tosi ystävät myöntää sulle kans sun omat NS-toksiset puolet. Joo, todellakin. Jep. Mut kaikista on se joku huono puoli, silleen, sä et voi olla silleen, mieti jos sä olisit kaikkea tätä ja sä et olis vähän nipo, se olisi epäreilua kaikille muille niin, nimenomaan. Oikeesti. Ja siis mä uskon tohon. Joo, eikä kukaan ole täydellinen, enkä mä ikinä ainakaan itse siis mitenkään silleen pyrkinyt mihinkään semmoiseen niinku... Ole sille jo paras versio itsestään, mutta ei mulle tee ainakaan yhtään pahaa niin kuin vaikka myöntää sille itsestäni jotain semmosia
että okei, tuossa mä kämmäsin tai tässä mä tein huonosti. Että sitten niistä pitää vaan oppia silleen. Joo, ei meillekään. Sen takia me ollaan täällä kameran edes mukailemassa. Sellaista. Onko se Tuure sun vuoro? Mä en saanut vastata, mutta niin kuin, mä tiedän jo, että sä et ole toksinen. Ei, mutta se kysymys oli, että mikä on toksisin asia, eikö niin, mitä sä oot tehnyt parisuhteessa. Mutta mun on lyhyt vastaus, eli se oli se juttu, minkä mä kerroin aikaisemmin. Käynyt läpi puhelimen yöllä, toinen nukkuu. Se on toksisin asia, mitä mä oon tehnyt tähän päivään asti. Okei. Okay. Minkä mä myönnän. Säästyt shotilta, ole minkä hyvä. Minkä sä myönnät? Läpäällä. Ei kun oikeasti, se on. Mä oon ollut kiltti siihen sen jälkeen. Joo, joo. Ja siihen asti. Ja siihen, tähän asti. Mutta mä en huomisesta voi luvata kellekään. Tai tästä illasta. Tai tästä tämän illasta. Jälkeen. Tämän tekilan jälkeen. Tää nyt vittu näyttää siltä, että tää lähtee ihan laukalle. Toi, onks mun vuoro? On. Huonoin Suomi-podcast. Apua. Ja tekilaa. Ai sä otat tekilaa? No en mä osaa se sanoa. En mä edes tiedä varmaan kaikkia Suomi-podcasteja. Ai sä droppaa joku podcastin meidän podcastissa. Mä aion droppaa oikeasti nimen. Että silleen, että et eihän me olla silleen, BFF-pod ei ole ehkä aihe sisällä, että mikään timantti sinne. Ai sä haukun tämän podin? Mä aion droppaa meidän podin. Et sä nyt tätä podin hauku? Mä oon kuunnellut kolmea. Kolmea Suomi-podcastia. Mun mielestä meidän oli niistä huonoin. Eppu, lähe tän studion. Mulla olisi tästä ovesta. Mä oon kuunnellut kolmea Suomi. Siis kelatkaa, kun mä tekisin musaa tuolla mentaliteetillä. Mä oon kuunnellut nyt kolmea pop-artistia. Ja mä oon ehdottomasti näistä kaikista huonoin. Mut mä oon paras, mulla ei hätää. Mut sä oot sairas! En mä tiedä, mut siis oikeesti. Tota mä ajattelin, kun mä kuuntelin siitä. Empu on kännissä. Siis sun mielestä meidän podcast on Suomen huono. Mä oon kuunnellut kolmea, niin niistä kolmesta se oli huonoin. Ei vittu, on mä hienoa olla vieraana tässä arvovaltaisessa keskusteluohjelmassa. Okei. Okay. Mä en halua vastaa. Joo. Sä olisit varmaan vastannut saman kuin minä. Ei, mutta siis mulle tulee niinku, siis mä oon kuunnellut tosi vähän podcasteja. Tosi vähän. Oot kuunnellut meidän podcasteja? On. On. Silleen joitain niinku. En sille en mitenkään kaikki jaksa. Ei se haittaa, silleen, niinku. Ja sit musta teidän niinku TikTokissa tulee vastaan. Sit mä oon silleen, okei, tää oli... Tämä meidän kuuntelee. Ihanaa. Okei. Että teillä toimii. Mutta sä et vastaa. Vaikka teillä on Suomen paskin podcast, meidän markkinointi toimii ihan hyvin. Mutta mä rakastan silti, että sä et vastannut. Mä en tiedä, mikä on yleisöpysyvyys, mutta sillä... Shottia, kiitos. Siis mä arvostan tota, että sä niinku, et kumminkaan vastannut kysymykseen. En mä vastaa. Empu, tämän mä en jälkeen... halua enää haukkua ketään. Siis tämän jälkeen, Empu, meillä on pitkä palaveri tämän jakson jälkeen. Pidetään se. Hui. Kuinka monesti tekillä tämä on? Ei lasketa, en mä tiedä, meillä oli 20 vaan. Kysymystä muuten yhteensä. Joo. Ja nyt mä oon taas sekaisin, että kenen vuoro, onko se Ama sun vuoro? Ama vuoro, joo. Joo. Musta tuntuu, että sun promo kattoo meitä silleen, että tämä jakso ei mene ulos ja meidän tuottajat on lähtenyt studiolta. Joo, täällä ei ole siis tällä hetkellä ketään. Ei täällä ole ketään. Kaikki lähtien oli silleen, että tämä ei mene kumminkaan julkaisuun. Et antaa noiden nyt ryyppää tossa. Laitetaan mikit ja kamera pois päältä ja sanotaan huomenna silleen, sori, tämä ei tullutkaan nauhalle ollenkaan. Ei, mutta mun mielestä oikeasti silleen, niin kuin, että jos lähtee tälle linjalle... Niin mun mielestä silleen, tää on se lopputulos. Ja siis en mä tiedä, mä toivon, että silleen kuulijat viihtyy, koska mulla on ainakin tällä hetkellä tosi lepposa fiilis. Mulla on varmasti sattumoisin. Ai kun sulla on lappu. Mulla on lappu. Elikkä, tekillä vai totuus, biggest regret viime vuodelta? Regret. Eli katumus. Mitä niin. Me kadutaan viime vuodelta? Kuka myöntää? Isoin katumus, okei. Okay. Musta tuntuu, että siis, jos ei pysty mun mielestä keksiä mitään katumus, niin pitää ottaa toi ylitäyteen kaadettu shotti. Siinä on ihan sairaita. Ihan sairaat, siis silleen, että tossahan ei ole mitään järkeä enää. Mutta mun isoin katumus, mä oon sanonut tämän aikaisemmassa jaksossa. Mä sanon nyt ensin tämän jutun. Mä eikö sen teiltä, mä oon pahoillani. On se, että mä laitoin blogfesteille koko valkoiset vaatteet.
Ja sitten meillä oli se jekku-shotti TikTok-juttu, mitä me kuvattiin BFF-podille. Ja mä kaadoin jekkuun mun valkoiselle vaatteelle. Se oli semmoinen pugluusen vaatteelle. Siis siinä ei ole mitään järkeä. Niin mun piti käydä vaihtaa se asu blogfesteille, kesken blogfesteille, periaatteessa töissä. Niin sitä mä kadun eniten. Oikeasti, mutta mieti 365 päivää vuodessa, ja toi on se sun isoin juttu. Asu, totta kai. Okei. Okay. Mullakin liittyy kyllä festareihin. Joo. Mä olin mä olin Ruisrakissa tosi kännis siitä. Mulla on silleen niinku ollut FOMO. Joo, okei. Okay. Ja sen, ei FOMO. Siis niinku... Sä oot tullut niin kännissä, että on tullut silleen fear joo, tavallaan, tavallaan. Siis joo, ei siitä mulla ollut semmonen niinku, että... Joo. Joo. Se niinku kaduttaa. Ruisrock yleisesti kaduttaa vai? No siis joo, tai se yksi päivä mun frendi joutui sille vähän niinku tinki omasta hauskanpidostaan, kun mä olin niin. Okei. Okay. Tjurris. Ymmärrän. Okei, okay, no mun... Niin sit siitä on jäänyt semmonen ikävä fiilis. Tapahtuu kaikille välillä. Mut I love Ruisrock, see you next summer. Silti promo Ruisrock. Niin. Joo, joo. Okei, okay, Emppu, mites sul? Siis mun isoin katumus on se, että mä oon antanut vanhan suolan janottaa. Koska oikeasti sillä on aina syy, minkä takia hommat loppuu, ja mä oon antanut silleen, ollut niin tyhmä, että mä oon langennut siihen vanhaan ansaan. Tämä okay. on se ehkä mun. Mutta toi on tosi hyvä mun mielestä. Toi on tosi hyvä vastaus. Tosi hyvä vastaus. Ihan sikahyvä vastaus. Parempi kuin meidän. Toi on myös tälleen jälkeen, kun sä sanoit, että nyt on niinku itse kunnioittava vastaus myös. Toi on tommoinen niinku... Ja tää oli kans silleen, kun sä katot tän, niin you know. Okei. Okay, täällä ei ole toista mua. Niin, eks niin? Niin. Tää on se asia. No ei oikeesti kaikkea. Lave. Okei, okay, seuraava kysymys. Seuraava. Kenen vuoro? Se on sun vuoro. Ne alkaa vähenee, luojan kiitos. Luojan kiitos. Huojan kiitos. Okei, okay, parisuhteessa kumpi on tärkeämpää, seksi vai rakkaus? Rakkaus. Parisuhteessa rakkaus. Mäkin sanoisin rakkaus. No se oli helppo, koska siis, jos sä oot parisuhteessa, niin silloinhan silleen, no mä en tiedä teistä, mutta mä oletan, että se, että mä meen parisuhteeseen vaatii sen, että ei meillä ole vaan hyvää seksiä tai hyvä yhteys. Totta kai siinä on rakkautta, koska miksi muuten mä sitoudun? Eihän se ole sen jälkeen se, että on sinä, se on me. Kaikki tulevaisuuden haaveet, kaikki se on niin kuin me. Eli periaatteessa se on rakkaus totta kai, koska eihän seksi pidä mitään pidempää aikaa yhdessä. Just näin. Niin, ei se ole sen diivimpää. Kyllä mä sanoin, että seksi silleen pelaa ison osan siitä, kyllä, parisuhteesta, mutta silti rakkaus on tärkeämpi. Kyllä. Joo. No koska seksi on silleen fyysistä rakkautta. Joo. Totta kai se lappu? Ihmisen kanssa. Otetaan. Viimeisin haettu henkilö Instagramissa. Okei. Paljastetaanko katsotaan. Ja katsotaan IG:stä. Kaikki menee omaan IG:seen ja miettii, että juoko ne tekeloa vai paljastaako? Aa, siis tää oli meidän BFF-pari, mutta mun pitää mennä toiseen. Mä oon itse asiassa... Mulla ei ole täällä netti vaan. No hupsista vaan, nyt kun sä et voi vastata ja tai ottaa shotin. Ei kun mä otin takas. Aa, mut mulla on BFF-pari. Oikeesti? Joo. Sen jälkeen olisikin ollut sitten semmoista hakua. Joo. Mulla jotenkin vaihtoi näin järjestystä, kun mä täältä painoin, mutta siis mä en tiedä silleen, periaatteessa ei saa sanoa varmaan nimiä, koska on yksityishenkilö. Niin, yksityishenkilö, mutta siis yksi ihminen, joka on ollut minun kanssa tehnyt töitä yhdessä, mun ystävä, kenen kuvia mä katsoin, että hänellä on ihania kuvia, mutta yksityishenkilö, ja siis rehellisesti sanottuna se oli se. Kuka se sieltä löytyy? Tuure Boelius. Mun piti katsoa, koska mä eka mietin, otaks mä screenshotin jostain sun oikeastaan kuumasta kuvasta, minkä mä laitan silleen, tässä on meidän vieras tänään. Vai kuvaatko ton videon? Niin, vai mä kuvasin sen videon. BFF-podin IGs, menkää kaikki seuraamaan BFF-podin. Enhän mä siis mitään muuta suosta alkanut tietenkään. Ei tietenkään. Päivittäin Tuure aina ykkösenä haetuissa. Okei, seuraava kysymys. Onko se mun vuoro? Oh. Ojennetaan mulle. Se oli muuten, oliko se se oliko tää Instagram? Se, tää on se viimeisin haettu Instagramissa. Mä oon heittänyt sen saman purkkiin, siis eikö siis mä heitin sen, se oli mun. Eikö oliko se sun? Mä en tiedä. Okei, ootte sitten valmiit ottaa shottia ja sen jälkeen konttaa ulos täältä studiosta. En. Ärsyttävin suluissa tunnettu Suomi TikTokkaaja. Oh my god, mä keksisin tähän niin vitun heti tämän
Mä en keksi, koska mä en pääse Suomi TikTokiin. Mä henkeni kaupalla. Mä yritän päästä Suomi TikTokiin. Mä yritän tykkää niistä videoista. Mä seuraan suomalaisia TikTokkaajia. Ja miksi mä oon Jenkki TikTokis? Mä en tiedä. Mä oon Lesbo TikTokis. Mä oon Astro TikTokis. Mä en pääse Suomi TikTokiin. Henkeni edestä yritän. Mm. En pääse. Toi on kyllä ärsyttävää varmaan, koska ja, siis Suomi niin. TikTok on paras ikinä. Se on ihan paras. I love Suomi TikTok. Mun täytyy sanoa, että mä rakastan kaikkia Suomi TikTok-kaikia, että mä oon tähän asti. Mun mielestä sun pitää ottaa shotti. Siis mitä ei, helvettiä. Mutta mä oon nähnyt kaiken, näin en oo kaikkia varmaan, mutta siis mä rakastan Suomi TikTok-kaikia. Jos sä et vastaa, saatat shotiin. Okei, okay, no seuraava. Sitten kysykää, vastatkaa te. No siis en mä vastaa. Sä et vastaa. No, mitäs mun nyt pitää tehdä? Ota kamujen kanssa spotit, eikö shotit? Spotit. Noniin, hei, otetaan kaikki ei. Spotit. Mun sylkikin lentää täällä hyvin, mä oon kamala. Hei, otetaan spotit. Joo, joo. Voiko sitä jaksoa? Cut! Otetaan, okei, leikataan tätä vähän. Noniin. Okei, mitä sä vastaat? En mitään. Et säkään vastaa. Okei, en mäkään. Otetaan shotit, pakko ottaa. Mut hei, nyt mä aion sanoa ihan niinku... Siis mulla on kukaan ollut sulle oma suola, mutta sä et ole huomannut. Mä oon ottanut vaan sun. Tän jakson vuoksi mä en sano, että nyt otetaan kaikki puolikkaat tästä. Mikä puolikas se on? Empu. Siis mikä pelin pointti on, sä otat puolikkaan? Go hard or go home. Ei näitä ole enää kuin kolme. Niin. Mutta hei, hei, vedetään nää nyt kokonaan ja lopetetaan tää jakso ennen kuin nähtiin nostetta. Ching ching! Joo, ching, niin kuin näin ching, ching. Jos se ai kamala oikeesti. Mä näen ne otsikot Tuure Boilius tuli nyyppäämään. Viikonloppu venähti. Mä en ottanut kyllä koko shottia, en näin ottaa. Otit sä? Viikonloppuna. Ei koko shotin. Otin ja otin. Mä otin koko shotin. Tää on eka jakso, mitä musta oikeesti tuntuu, että tätä ei voi julkaista. Miksi tätä voisi julkaista? Siis ei. Kiitos voi... Tuure. Mä otin huolissa, mä niinku sun... Okei. Okay. Ottakaa lappu. Mä en ole tehnyt tässä podissa mitään, mitä mä en voisi tehdä. Niin kuin... Kato se huomenna. Kato se huomenna. Harrastaisitko seksiä teidän tequila vieraan kanssa ja se teidän? Niin siis, että... mitä kestää? Että harrastaisitteko seksiä teidän tequila vieraan eli sinun. Kanssa, eli minun kanssa ja se teidän? No siis... Mutta täytyy sanoa, että mulla on mieli tietty, eli en. Ja siis, mä luulen... Kurvaat sä nyt meidät. Mä luulen, että mä voisin kyllä. Silleen niinku... Mä oon otettu. Mä sanoin, sä oot jokerikortti. Mm. Ja se on silleen niinku, että mä en tiedä ottaa huomioon niinku vaikka mun silleen oman suuntautumisen ja mä mietin mun silleen omaa kokemuskarttaani tässä, niin se voisi olla... Olisiko se niinku, siis tässä niinku, no riippuu vähän, mutta et kyllä se mua varmaan jännittäisi niinku silleen paljon. Mä olisin varmaan silleen niinku jännittäisi. Vähän varmaan kädet tutisten, mutta kyllä mä varmaan olisin silleen, että okei, okay, let's do this. Siis mun mielestä sä oot karismaattinen mies ja silleen, kyllä mä niinku, että kyllä ei mulla olisi mitään ongelmaa tehdä sitä, mutta mä ymmärrän myös, että minkä takia me ei tämän jakson jälkeen mennä tekemään sitä. Niin, mäkin niin. Ymmärrän sen. Mitä sä vastaat? Niin kuin mä aikaisemmin sanoin, mulla on mieli tietty ja siksi en kummankaan... Kaisit silti Tuure Boiliusta panisit. Mitä niin, älä mitä helvettiä, se tulee chance. Siis sanoi, että joo. Valitettavasti mieli tietty niin, aiheuttaa minulle sellaisen reaktion, että tällä kertaa minun täytyy vastata. Ja se hyväksytään. Niin kyllä. Ja siis asia on eri, jos olisin täysin sinkku, mutta... Tässä tilanteessa minun täytyy vastata ei. Onko tämä nyt silleen, että me lähdetään tämän jakson jälkeen tuonne omenahotelliin? Joo, joo. Ja seuraava kysymys. No niin. Onko mun vuoro? Siis. Ei, kun joo. Mä otin äsken. Ei, kun mä menen. Joo. Enää kaksi kysymystä. Thank God. Kaksi viimeistä kysymystä. Tässä vaiheessa BFF Gang, mä voin sanoa, me ollaan vähän humalassa. Meitä vähän nolottaa. Meitä vähän nolottaa. Tästä jaksosta on ehkä vähän leikattu eri osia. Mutta tiedätkö, it's all good and fun. Tiedätkö, kaksikymppiset, jee. Jee. Okei. Lue ääneen sun viimeisin googlattu asia selaushistoriasta tai juo. Katsotaas. Hei, saanko mä paljastaa ekana?
Mulla on Tuure Boelius. Onko? On. Mä yritän niinku hakea, niinku täällä on niinku näitä, että mä oon mennyt tosi monesta suorasta linkistä. Joo. Mitä joo, no niin okei, okay, viimeinen. Mitä sä googlaat? Viimeinen googlaus. Viimeinen googlaus on yökerho PK:n niinku aukioloajat, eli siis Porin Punaisen Kukon. Siis meillä on vähän sama meininki, koska mulla on aukiolo. Joo. Joo. Okei, ja mä en tiedä mitä tää tarkoittaa, kun teki laitotuksi haaste, mutta mennään viimeiseen kysymykseen ja mun mielestä, annetaanko Tuurelle? Annetaan vieran ottaa. Joo, vieressä ottaa, vieressä lukee viimeinen kysymys. Anna mennä. Viimeinen kysymys, totuus vai tekila? Milloin viimeksi harrastitte seksiä? Okei. Okay. Joulukuussa, joulukuun joskus puolestavaksi. Se oli se sama aika kuin se pussaili. Joo. Nonni. Mun pitää hetki miettiä. Et se on, mä sanoisin 2 viikkoa sitten. Mulla oli se silleen 2. tammikuuta, kello 18-19. Siis herranjumala. Okei, okay. No mut hei, mä oon tosi ylpeä meistä kaikista. Ai kamala, mitä on vastattu. Ennen kuin saat olla ylpeä itsestäsi, niin otat sen viimeisen huidan siitä. Minkä takia mä otan tämän huidan? No sen takia, koska meillä on tyhjät tekilat ja sulla on puolikas siellä. Elikkä sen takia, koska meillä on tyhjät tekilat ja sulla on se puolikas siellä. Okei, okay. Elikkä mä oon ainut, kenellä on nyt tekilaa jälleen lasissa. Mä en tiedä, mitä on tapahtunut ja miksi mulla on tätä tekilaa lasissa, mutta mä en tiedä, miksi mulla ei yhtään tekilaa lasissa, mun mielestä silti Tuure haluaa vähän tekilaa sen lasiin, niin mä halua nyt kaadan. En halua enää. Hei, en halua enää! Ei enempää. Kaikki ottaa, mä otetaan vielä viimeiset shotit. Oikeasti vittu mun promoottorilla tulee olemaan pitkä matka, kun se vie mut imaamaan vaan näin. Anniina. Anniina, please, voidaanko kuunnella? Ole hyvä. Oh. Sieltä. Damn. Hei, okay, cheers kaikille. Hei, nyt viimeinen shotti. Kiitos kaikille. Tekilään totuksia haasteesta. Kiitos. Emppu toi mun suolapurkki. Kiitos kaikille. Kiitos. Hei, kiitti ihan sikana. Meillä kiitos oli niin varmaan jotain tärkeitä asiaa tähän loppuun, mutta mä en muista enää. Otetaan shotit. Mä katsoin sitä käsikirjoitusta. Seuratkaa BFF-podia Instagramissa, at BFF-podi. Kuunnelkaa muuten mun uusi biisi, se julkaistaan ensi yönä. Sitten kiitetään kaikkia kuulijoita ja katselijoita. Kiitos, että olitte. Ja damn, I love this podcast, vaikka tämä onkin Suomen paskin. Oikeasti nyt tämän täytyy loppua. Anyway, kiitos Tuure, että olit meidän vieraana. Oli kiva. Kiitos meidän äänisammalta. Kiitos kännistä. Katsotaan, mihin me jatketaan. Kiitos kuulijat, kiitos kysymyksistä. Kiitos, kiitos. Kaikesta. Vangatkaa meidät karaokebaarista. Tänään. Ei oikeasti. Nähdään. Nähdään joskus. Moi. Nähdään jos moi.